mikä sut sai kiinnostumaan katutaiteesta ja kumpi tuli ensin? Oliko se niin tämmöinen tavallaan yhteisötekeminen, mistä sä olet kiinnostunut aikaisemmin, vai onko sulla itsellä pidempää katutaiden taustaa? Kiitos, ihana kysymys. Mä yritän vastata lyhyesti. Mä lähdin vaihto-opiskelemaan Pietariin vuonna 2008, kun se oli. Ja mä olin vuoden siellä Pietarissa monumentaalimaalauksen osastolla. Ja se on kyllä ihan niin kuin lähtölaukaus ollut tälle uralle. Eli siellä opeteltiin niin kuin maalaamaan isossa mittakaavassa. Ja se oli tosi kiinnostava ja aika konservatiivinenkin se heidän niin kuin lähestymistapa, mutta siis sitä mä halusinkin silloin. Ja sitten mä muistan sieltä niin kuin vaihtovuoden loppuvaiheesta, että mä aloin miettimään niin kuin katutaidetta tavallaan sen monumentaalimaalauksen näkökulmasta. Ja siis monumentaalimaalauksen sen verran, että se on perinteisesti ollut tällaista niin kirkkomaalausta ja restaurointia ja tällaista. Ja sitten mä ehdotin siellä heidän professorille, että eikö niinku voisi myös tällaista nykyaikaista seinämaalaus- ja graffititaidetta niinku ajatella monumentaalimaalauksena, ja ne oli aivan järkyttyneitä. Ja siis niinku eivät puhuneet enää mulle sen jälkeen. Sitten mä oon sellainen ihminen, että kun mulle sanotaan, että älä tee noin, niin sit mä niinku todellakin teen niin. Ja sitten mä aloin miettimään sitä asiaa itsekseni ja tulin takaisin Suomeen ja sitten mä aloin maalaamaan ulkona itse. No, pietarilainen monumentaalimaalaus kuulostaa jotenkin upealta opiskelun alalta ja aika erikoinen tausta tälle koko kiinnostukselle aiheeseen. Sä puhut myös venäjää, ja onko tämä tullut sitä kautta, että sä oot opiskellut Pietarissa? Vai? No, mä opiskelin taidekasvatusta Lapin yliopistossa ensimmäisenä maisteritutkintona ja silloin kiinnostuin tosi paljon Venäjästä, koska mä kävin erilaisissa siellä Pohjois-Suomessa ja Pohjois-Norjassa projekteissa, missä mä tapasin venäläisiä nuoria taiteilijoita ja he olivat hyvin kiinnostavia hahmoja ja heillä oli hyvin erilainen tapa ajatella kaikesta, myös taiteesta. Ja sitten mä halusin ymmärtää, mitä hän ajattelee. Ja mun oli pakko opetella venäjän kieli, koska he ei osannut englantia. Ja mun eka reissu oli Murmanskiin ja sitten siellä mä vaan makasin lattialla ja kuuntelin, kun muut jutteli, kun en mä ymmärtänyt mitään. Sitten mä sanoin, että antakaa mun vaan makoilla tässä, että mä yritän sisäistää teidän kielen. Tämä ehkä toimii aasinsiltana sille, että mitä mä itse asiassa aika hyvinkin, että mitä mä ajattelen yhteisöllisyydestä. Venäjällähän on parhaimmillaan tosi hienoa se yhteisöllisyys. Sitä on vaikea nyt tänä päivänä ajatella tai jaksaa ajatella, mutta se on kuitenkin totta siellä kansan parissa sellainen, että autetaan toinen toisia ja sosiaalisuus. Ja mä oon ottanut itse asiassa sieltä aika paljon vaikutteita, sit kun mä palasin Suomeen, ylipäätään mun tapaa olla ja tehdä taidetta. Ja sitten toinen asia se, että just se lähtökohta, että mä en ymmärtänyt kieltä ja mä en ymmärtänyt toista ihmistä, niin se, mitä mä valaistuin jotenkin siinä prosessissa, että voi vaan olla ja hyväksyä se tilanne, että mä en voi ymmärtää ja sitten antaa tavallaan sen tilanteen kehittyä. Ja se on se mun asenne, miten mä teen Kontula Art Schoolissakin töitä, että en mä aina ihmisiä ymmärrä, enkä mä ymmärrä heidän välttämättä toimintaa ja valintoja, mutta sitten kun tavallaan on vaan nöyränä siinä, niin sitten ajan kanssa niin kyllä kaikki siitä sitten selviää, toivottavasti ainakin. Kuulostaa siltä, että tuosta taustasta on nimenomaan hyötyä tässä tekemisessä ja vähän johdattaa tähän mun seuraavaan kysymykseen, että millainen Kontula on paikkana tehdä tällaista projektia, miten sä koet Kontulan katutaiteen näkökulmasta ja sitten myös yhteisöllisyyden näkökulmasta. Jotenkin tämä Kontula-arkkitehtuuri on aika hauskaa siinä mielessä, että täällä on paljon tasoja, täällä on tavallaan nuo teoksetkin näkyy aina eri kulmista ja sitten täällä on toisaalta kerrostuksellisuutta ja kerrostuneisuutta myös eri ihmisissä, on hyvin paljon erilaisia näkökulmia myös ihmisissä. Miten sä koet Kontulan? No toi nyt meni aika ihanasti läpi toi sun ajatus, koska siis mä oon sitten toisaalta
tutkinnoltani niin kuvaveistolta, Kuvataideakatemiasta valmistunut, ja tavallaan se kuvaveisto, niin sehän on just sitä sellaista niin kuin kerroksellisuutta ja semmoista niin kuin kolmiulotteisuutta. Ja sitten tavallaan se mun niin kuin lähtökohta siitä maalaamisesta, niin se on niin kuin yhdistynyt tavallaan kaupunkitilassa siihen kolmiulotteiseen arkkitehtuuriin. Ja sillä tavalla niin kuin mä koen, että mä jollain tavalla edelleenkin itse asiassa veistän. Vaikka mä en nyt niin kuin veistä enkä vala, mutta kuitenkin tavallaan niin kuin just se kerroksellisuus, se kolmiulotteisuus on mulle ihan super tärkeää, että se ei pysy vaan siinä niin kuin pinnassa. Ja siitä nyt taas päästään siihen ajatukseen, että ihmisten kanssa niin todellakin se kerroksellisuus, niin se on niin loputonta ja hienoa, että se ei niin kuin ole vaan siinä ihmisen pinnassa, vaan niin kuin kaikki ne eri tasot ja tekijyydet ja sen kaupunkitilan omistajuudet ja kaikki tämä on niin kuin tosi inspiroivaa ja arvokasta. Onko täältä ihan niin kuin konkreettisesti ollut helppo löytää niin kuin paikkoja, mihin saa maalata? Onko tämä sellainen niin kuin lupien ja omistajuuden viidakko vai onko täällä jotenkin, että voi jo tavallaan ajatella, että no ton seinän ehkä omistaa sen ja kysynpä siltä ja ton ennenkin sä antanut mun maalata vai niin kuin, miten se sujuu täällä? No jotkut seinät on ollut sillai arvattavissa, että ok, että on ehkä niin kuin Helsingin kaupungin, jolloin sitä on sit osannut välttää, niin kuin tiedätte, että kaupungin kanssa se on aika hankalaa välillä se yhteistyö, mutta sitten jos on ajatus siitä, että tämä voisi olla niin kuin näiden muiden omistajatahojen, niin sitten se on ollut välillä helpompaa, mutta ei suinkaan silloinkaan aina. Ja sitten se on vaatinut usein sitä tavallaan luottamuksen rakentamista. Täällä oli yksi sellainen seinä, mihin mulla oli tosi vaikea saada lupaa, mutta kaikki asukkaat oli sitä mieltä, että se on ruma ja huonossa kunnossa se seinä. Ja sitten mä pitkään tein sellaista väsytystyötä tavallaan, niin kun, ja se oli myös tosi hankalaa, kun sen omistajatahon hallituksen piti jatkuvasti uudelleen kokoontua ja aina käsitellä ne mun niin kun sähköpostit ja uudet selitykset. Ja sitten lopulta saatiin lupa, maalattiin ja sen jälkeen seuraavaa heidän omistamaa seinää saatiin suorilta se lupa, eikä tarvinnut enää edes luonnoksia. Ja tämä oli niin kuin tosi iso voitto, koska siis meidän yhteisöllinen maalaaminenhan on sellainen prosessi, että mä en niin kuin pysty luonnoksia etukäteen välttämättä ollenkaan antamaan, koska se perustuu niin paljon siihen improvisaatioon ja mä haluan, että siinä on tavallaan sellainen luova prosessi, että voi tehdä niin kuin päätöksiä myös paikan päällä. Ja se on sillä tavalla hyvin poikkeava muusta suomalaisesta muraalitaiteesta, joka yleensä suunnitellaan etukäteen vaikka tietokoneen ruudulle ja sitten vaan suurennetaan julkiseen tilaan. Mutta meillä tavallaan, kun me maalataan, niin me koko ajan reflektoidaan sitä niin kuin ympärillä olevaa ympäristöä ja toisia ihmisiä ja keskustellaan ihmisten kanssa, niin se rakentuu ihan toisella tavalla se teos. Ja sitten lisäksi sekin on poikkeavaa, että meillä ei ole mitään valmiita niin kuin, tavallaan sävykarttoja, että okei, meillä on 2 niistä ja kaikki käyttää niitä, vaan sä voit vaikka itse niin kuin sekoittaa sen oman sinisen sävyn. Ja tämä toisaalta tekee siitä prosessista aika niin kuin haastavan, etenkin mulle, mutta mä oon valmis kyllä sellaisiin niin kuin uhrauksiin omalta puoleltani, koska sitten lopputulokset on ihan tosi uniikkeja. Mikä saa sut sitten jaksamaan tätä koko prosessia? Tuleeko sulle mieleen sellaisia niin kuin yksittäisiä asioita, mitä sä haluaisit kertoa, mitkä niin kuin, kun sä mietit tätä joskus vanhana, että mitä tuli tehtyä, mitkä sulla on jäänyt, mitkä ehkä niin kuin jää mieleen ja mitkä on niitä, mitkä niin kuin auttaa jaksamaan tätä koko prosessia? No nyt on taas itkemisen riski, mutta siis ihmiset saa mut jaksamaan. Katon niitä ihmisiä, mä en katso teitä. Ihmiset saa mut jaksamaan, koska he on niinku ihan parhaita. Ja sitten toisaalta myös se taide, koska niin kun, no, mä oon sanonut monta kertaa, että me keskitytään tekemään niin kuin kiinnostavaa toisenlaista katutaidetta. Että se on se meidän niin kuin tavoite. Kun on välillä yritetty pistää vaikka johonkin kategoriaan, että ok, se on kuntoutusta tai se on taideterapiaa tai muuta. Ja sitten mä oon aina sanonut, että ei pidä paikkaansa. Meillä on tosi niin kuin superheterogeeninen ryhmä ja meillä mahtuu kaikenlaisia ihmisiä.
Meidän tavoite on vaan tehdä sitä niin kuin hyvää taidetta. Mut se, että kun mä oon tehnyt sen päätöksen, että mä annan mahdollisuuksia erilaisille ihmisille osallistua, niin sitten tavallaan se myös niin kuin muokkaa sitä aika paljon, ainakin toisten ihmisten mielestä. Mut joo, ehkä vielä sellaisena spessuna, kun mä katson Hanskia taas, niin kyllä siis juniorit saa mut jaksamaan ihan erityisesti. Et usein on ollut sellaisia tilanteita, että meillä on voinut olla vaikka aikuisten kanssa niinku keskenämme niinku hankaluuksia, mutta sitten aina kun meillä on se junioritunti, niin sitten mä niinku jotenkin voimaannut itse tosi paljon. Se nimittäin tavallaan kun nuorten ja lasten kanssa kaikki on niinku mahdollista, niin siitä aina tulee niin toiveikas olo, että hei, ja niin kuin aina jotenkin saa voimaa ajatella vähän taas uudella tavalla. Et yleensä ne on ne aikuiset, jotka tehdään asioista ja elämästä aika vaikeaa. Ja tässä on jotenkin tosi hienoa nimenomaan, että se on tavoitteellista tekemistä, vaikka tähän saa tulla ihan kuka tahansa mukaan. Ei saa tulla kuka tahansa. Mut potkittiin ulos sieltä, eli ei saa tulla kuka tahansa. Mutta miten sä koet, mikä on niinku mahdolliset merkitykset tai tässä sillä tavalla, mitä tämä parhaimmillaan voi niinku ihmisille antaa tai miten sä koet tämän niinku merkityksellisyyden tällä toiminnalla? No, tässä kohtaa mä haluaisin kyllä ehkä kysyä sitä näiltä meidän maalareilta, että mitä he parhaimmillaan tästä on saanut. Hyvä. Tässä on hyvä kohta kutsua heidät tänne lavalle. Kutsutaan heidät. Kutsutaan. Tänne istumaan. Mä annan nämä teille. Anni ja